Joo, niin jonkunnäköinen ressitila tuli roppaan ja tossa semmonen melkein 6 kiloa otettiin vettä päälle. Ja se tarkoittaa sitä, että ei tässä paljon sille lavalle kiivetä. Täällähän olisi kyllä voinut kiivetä. Tuliko sulla jotain, jalkoihin tuli jotain pientä tulehdustilaa vai? Joo, jalat on ihan tulehtunut, mutta nyt ne alkaa olla semmoista, että pystyy jo kävelemään, mutta maanantaina reenasin ne viimeksi ja siitä on semmoinen monta päivää tästä on mennyt, niin hyvä, että pystyy kävelemään, mutta nyt se alkaa helpottaa. Eli kuitenkin näyttää siltä, että ensi viikon jutut sitten niin kuin adulttia varten, niin ne saadaan tehtyä sillä kun suunnitella. Ilman muuta, että nyt se alkaa palautua tästä ja painokin lähti tippuun ihan mukavasti, niin kyllä me sinne päästään edelleen. Loistavaa. Kerro vähän omia fiiliksiä Jyväskylän karsinasta. Menis kaikki niin kuin valmistautumisen suhtaan silloin kun piti? Joo, sinnehän ei hirveästi tehty mitään viimeistelyä. Tankettiin yksi päivä oikeastaan vaan. Ja muuten ei mitään. Pila on vähän masaressa tietenkin siinä. Hirveen siellä sitten oltiin. Se on tämmöistä. Tässä täytyy nyt kompata poikien videopätkiä. Varsinkin Kille tekee jatkuvasti ihan loistavaa päivitystä omaa blogiinsa. Mut kilpailemalla oppii kilpailemaan. Se on ihan totta, joo. Ei oo ennen ollut tämmösiä ennakkosuosikin paineita, niin se vissiin vähän aikaisemmin kuin poliikin sitten. Piti ottaa sit niinku paineet siitä. Mut se meni ihan hyvin loppupeleissä kuitenkin, niin mikä se tässä? Paljon sulla oli se vaakapaino siellä Jyväskylässä? 104,35. Paljon se oli viime vuonna? Jyväskylässä oli 95, Arnoldissa 89. 9 kiloa vuodessa. Mitä tehdään? Ja aika tiivistä kavaraa. Mä sen verran tunnen sua, että mä tiedän sun fiilikset ja tavoitteet niin kuin tässä lajissa, mutta kerro vähän ensi viikon Arnoldista. Joo, keskiviikkona lähdetään reissuun tosta noin niin ja pulli lähtee mukaan. Sitten Sarviluoma Jani, Leppäsen Mikko ja sitten fitnesspuolet lähtee nyt mimmeen. Ja tavoitteet? Tavoitteet, tietenkin sinne lähdetään voittamaan. Loistavaa! Se on kaukainen tavoite, mutta sitä mä olen hakenut. Kisahan ei voi lähteä muuta kuin voittaa. Se on ihan totta. Mä pikkusen varoittelin tuossa päivällä tuolla Tampere-talossa Killeen, mutta tää on oikeastaan tää seuraava juttu, niin tää on kyllä nyt täysin teistä kiinni. Otas Kille paidan pois. Siis tää on teistä nyt kiinni. Otas Kille paidan pois. Ei kolmametrillä ei vielä ota. Siis otas Kille paidan pois. No niin! Nyt se rupee kuulostaa siltä. Katsotaas mitä sieltä paidan alta löytyy. Paita pois. Paita pois. Paita pois! Paita pois! Paita! Hei, meteliä nyt! Paita pois! Paita pois! Paita pois! Siis toi on surkeeta. Haluatteko te, että toi kaveri ottaa paidan pois? No niin! Yes! Ja siitä muutama pose tuplat edestä. Yeah! Rintasivuissa. Näyttäisi jotenkin siltä, että toi kaveri on palautunut nyt siitä niin sanotusta stressitilasta. Ota vielä tuplat takaa. Come on! Loistavaa! Kiitos Kille. Toivotetaan Killelle tsemppiä ensi viikon reissuun. Kyllä kunnolla.